Raimo Kulli voitto täällä Potjaringin ensimmäisessä kilpailussa. Minkälainen kisa oli? Aika hankala kisa, että Johan hiilosti aika kovasti, että koko ajan ja loppumetrille asti, että oli vähän hankaluuksia saada nopeus ylös. Niin, siinä jo lähtökin keskeytettiin yhden kerran. Haittasiko se mitään sitten tuossa toisen kerran lähettiin? No ehkä vähän joo, koska oli pieni rako joo, mutta ei se sinänsä lopulta ei merkissä mitään. Millä miettiillä sitten tuohon toiseen kilpailuun lähtee? Odotko yhtä kovaa kisaa siitä? Joo, tuleehan se samanlainen. Mä luulen, että koetetaan vähän nyt itse olla vähän tasaisempi. Kiitos. Kiitos. Emil Westman, eka kilpailu Potniaringillä takana. Tuloksena kolmas ja minkälainen kisa oli? No joo, tuli se punaiset liput tuli siinä muutaman kierroksen kilpailun jälkeen, niin laitettiin sitten koko homma uusiksi ja 10 kierrosta ajettiin. Ihan hyvin meni kisa muuten. Vähän kuumeni takapyörä tossa, että joutui vähän rauhallisemmin ottaa. Että ei pysynyt siinä kärkikaksikon mukana, mutta kuitenkin kolmossa on tyydyttävä tulos meille. Mites, millä miettiillä sitten tuohon toiseen kilpailuun lähtee? No joo, koitetaan tulla kolme joukossa maaliin ja katsotaan, jos pysyttäis noiden kahdella edellä ja vaan perässä nyt, jos saadaan vähän säätöjä paremmaksi vielä. Kiitos. Kiitos. Mika Kallio, kisapäivä menossa Potniaringille. Minkälainen päivä on ollut tähän mennessä? No, mielenkiintoinen päivä tietysti. Että, niin kuin jo eilen sanoin, en oikein tiennyt mitä tästä odottaa. Ja ensimmäiset kisavedokki on takana ja safety car on ajettu. Ja aina oppii paljon uutta, että kyllä tässä niin kuin pääsee fiilikseen pikkuhiljaa itsekin. Onko tämä ollut semmoista, mitä sä ehkä odotit ennakkoon, että Porschella kilpaa ajetaan? No kyllä mä luulisin joo, tietysti sanoin jo eilen, että en ole ajanut aikaisemmin. Sinänsä se, mitä odottin, ei oikein osannut sanoa yhtään mitään siitä, että kyllä nämä niin älyttömän makeita laitteet on ajaa ja hauskaa on ollut, että yksi pikku spinnikin tuli tuossa, että yritystä on ollut, mutta ei mitään pahempaa, että pikkuhiljaa ajakin paranee, että kyllä mä ihan tyytyväinen on päivä. Onko lajinvaihto edessä? En mä usko, että se kokonaan edessä on, mutta kyllä tämä niin hauskaa homma, että kyllä tätä täytyy jossain määrin jatkaa ainakin. Kiitos.